Joo, meillähän on nyt viides leiri menossa ja aivan käsittämättömän hyvin huomaa tässä, kuinka paljon junnut on kehittynyt niin kuin viides vuodessa, että laskutekniikka ja näkee, että seuratoiminta on parantunut ihan mielettömästi, että valmentajat tietää, mitä pitää valmentaa seuroissa ja porukka laskee mielettömän hyvin. Mun mielestä tällä paljon paremmin kuin onneksi on just tää kisapäivä ja saadaan suolattua tuo rinne hyvin. Kovaksi se suurpukkakisa on nyt vuorossa ekana aamulla ja sen jälkeen iltapäivä lasketaan pujottelukilpailu. Palkintojaot tietenkin on illalla sitten ja niin kuin aina meillä on aina hyvät palkinnot, niin junnutaan ihan fiiliksissä ja sitten huomenna on pari pujottelua ja leiri rupeaa olemaan sitten huomenna ohi, eli sitten on saatu 4 päivää täyteen. Haluatko sä kommentoida arvon markkinointipäällikkö Pasi Jaatinen tätä 7-vuotiaalle Eliakselle tappiota tässä pari pujottelussa, taisi tulla takkia? No siis kaikki lähti siitä, että mulla oli väärät välineet. Ja ensinnäkin niin, liian löysi suksi tälle lumelle. Ja selittää kuin Palander konsana. Joo, kantti irtos, sauva katkes. Kypärä pakko. Tässä oli ne päällimmät syyt. Ei ole paljon hävinnyt, mutta ensi vuonna. Elias, oot tarkkana. Ensi vuonna voitos. Kyllä lähtee! Thank you.
Hauppihiihtohan on sen takia hauskaa mun mielestä, minkä takia mä laskin juniorina, niin oli hauppia vaarallisia tilanteita. Ja sehän tietenkin tarkoittaa sitä myös, ja nyt varsinkin viime vuosina, niin loukkaantumiset on lisääntynyt ihan mielettömästi. Se on tän lajin varjopuoli, mutta ne kuuluu asiaan, ja sille ei vaan voi mitään, ja meikäläinen nyt joutui ensimmäistä kertaa tällä kaudella, niin itse sen kohteeksi, että ne ristisivät poikin, ja siitä ollaan toivottu myös parin kuukauden verran, ja se on kova hommaa, ja Tuotilan Samihan tietenkin tietää niistä hommista paljon enemmän, koska se on toipunut viidestä leikkauksesta, ja se on kova hommaa, mutta muistakaa yleensä aina, että sieltä paluu ei ole helppo, mutta se on mahdollinen, eikö vain saa? Joo, kyllähän loukkaantumista on ikäviä juttuja, ne ottaa omaa aikana. Mä uskon, että tässä nyt kun on vähän samat ongelmat alla, niin eiköhän tästä selvitä, että on ihan hyvin. Kyllä me tästä selvitään. Mutta kun tsemppiä vaan sinne kaikille ja äitille terveisiä. Eri oikeastaan mennyt tähän asti ihan hyvin. Nyt on keskiviikko ja kilpailupäivä. Tässä on 2 päivää vedetty treeniä. Eilinen päivä oli junnuilla aika tiukka. Vedettiin 3 treeniä. Et siinä tuli 2 rinneharjoitusta ja 1 kuivaharjoitus. Ja kuivaharjoituksen kesto, kun on 2,5 tuntia, niin se vaatii junnulta vähän niinku puristusta. Mutta täytyy sanoa, että kaikilla oli hyvin hauskaa. Ja oikeastaan niin se on ihan se ja sama. Että jos niillä antaa vapaa-aikaa, niin kuitenkin pelaa ja vetää tuolla ihan 100 linssissä. Niin. Osaathan lapset testata itse suksia? Kyllä ne osaa aika laillakin. Ne on pitkin talveet sitä harjoitusta testaamista. Ja me ollaan oltu Merkin kanssa liikkeelle monet kilpailut ja finaalit, mitä Suomessa järjestettiin. Olosuhteet nyt on sen verran pehmeitä, että sieltä ei välttämättä tule ihan skarppia palautetta, mutta kyllä talven aikana on saatu ihan hyvää viestiä. Lapset tunnistaa eroja. Kyllä. Ehkä vaarallisen paljonkin, jos vanhempia ajatellaan, että siinä on vanhempia töitä suksen huollon kannalta ja muutenkin voitelta. Terve vaan. Mä oon tässä kävelemässä tänne leirin viimeisenä päivänä tänne starttipaikalle. Leiri on mennyt ihan mielettömän hyvin ja homma toimii. 50 skidiaa ollaan saatu oppimaan laskemaan jollain lailla ja toivottavasti ne osaa ammentaa meiltä antamamme tietoa. Kiitos ja näkemiin.